Otavian podcast-sarja Järkipuinti oppimisen asialla käsittelee opetuskentän ajankohtaisia teemoja eri näkökulmista. Järkipuinti on osa Euroopan sosiaalirahaston rahoittamaa OKO osallisuus, kokemuksellisuus ja osaaminen näkyväksi -hanketta. Moikka ja tervetuloa Järkipuinnin pariin. Meillä on tänään aiheena voimavaravalmennus, joka tällainen äkkiseltään tuntuu aika ajankohtaiselta aiheelta, ainakin nyt kun noista voimavaroista on koko ajan ollut hirveästi keskustelua, esimerkiksi koronan takia, kun on ollut yleisesti sellaista haastavampaa aikaa. Mutta miten voimavaroja voi valmentaa tai voiko niitä valmentaa? Ja siitä meillä on täällä mun kanssa juttelemassa Anna Pöllinen, Tuija Nissinen ja Titta Steed. Tervetuloa ja voisitteko tähän alkuun esitellä ittenne ja kertoa vaikka teidän hankkeesta lyhyesti? Joo, minä olen Pöllösen Anna Iisalmesta, koordinaattori tässä Omat avaimet -toiminnassa ja koulutukselta on sosionomi ja ammatillinen opettaja. Ja olen ollut tässä toiminnassa huhtikuusta 2017 alkaen, eli ihan alusta lähtien mukana. Ja hei vaan, minä olen Nissisen Tuija ja myöskin koordinaattori. Koulutukseltani on sosionomia ratkaisukeskeinen lyhytterapeutti. Ja oikeastaan voisin vähän tässä avata, että mitä tarkoittaa koordinaattori Omat avaimet -toiminnassa. Eli se tarkoittaa muun muassa työmenetelmien kehittämistä, ammattilaisten kouluttamista, tiedottamista, ryhmien ohjaamista, tapahtumien suunnittelua ja toteutusta. Ja nämä kaikki sekä livenä että verkossa tapahtuu meillä. Moikka, minä olen tosiaan Titta Steed ja mä toimin kokemusasiantuntijana tässä Omat avaimet -toiminnassa. Ja minä päädyin mukaan toimintaan sitä kautta, että minua pyydettiin rekrytilaisuuteen haastattelemaan ammattilaisia tähän hankkeeseen ja tuomaan nuorten näkökulmaa siinä esiin, että minkälaisia tyyppejä me haluttaisiin hankkeeseen ja meidän kanssa työskentelemään. Ja loppujen lopuksi sitten minuakin pyydettiin mukaan apuohjaajan rooliin. No sitten vähän tästä omista avaimista. Eli me kehitetään työmenetelmiä nuorten aikuisten kanssa toimivien tahojen käyttöön. Ja koulutetaan sosiaali-, terveys-, kasvatus- ja opetusalan ammattilaisia valtakunnallisesti, erityisesti hevariryhmävalmennusmenetelmän käyttäjiksi. Ja me on testattu ja kehitetty tätä hevaria yhdessä vahvaa sosiaalista tukea tarvittavien nuorten kanssa ryhmissä. Ja lisäksi meillä on ollut sitten nuorten aikuisten lisäksi vaihtuvat kohderyhmät nyt vuodesta 2020 lähtien. Eli viime vuonna oli 30-45-vuotiaat miehet, joille myöskin tämä hevari sopii. Tänä vuonna on vammaiset itsenäistyvät nuoret ja sitten vuonna 2022 nuoret lapsiperheet, joissa ainakin toisella vanhemmalla on mielenterveyden haasteita. Kokemustoimijuuden eteenpäin vieminen on meillä myös tässä tärkeässä osassa. Ja kokemustoimijat on meillä kaikessa mukana, eli kehittämisestä markkinointiin. Näin saadaan sitä nuorten näkökulmaa tähän toimintaan. Ja Titta on siitä oiva esimerkki. Joo, teillä on nyt ollut tämä Omat avaimet-hanke on jonkin aikaa käynnissä. Ja tässä tulikin jotenkin hyvin esiin se, että se asiakasryhmä tai se tarvepohja on aika monipuolinen. Mutta olisi mielenkiintoista kuulla, että mistä se niinku alun perin se tarve tälle hankkeelle lähti. Että mikä tässä toimii niinku innotuksena tälle toiminnalle? Joo, eli ASPA-säätiössä havahduttiin siihen, että tilastot näytti Pohjois-Savon ja Pohjois-Karjalan nuorten aikuisten osalta mielenterveysongelmien osalta olevan huomattavan korkeita verrattuna muun maan tilastoihin. Ja eläköityminen oli näillä nuorilla aikuisilla aika suurta. Lisäksi kentältä nousi tämä sama asia esille ja ASPAn kehitysjohtaja Päivi Huuskonen tarttui asiaan ja otti yhteyttä Mielenterveyden keskusliiton Heini Kapaaseen. Ja oikeastaan he yhdessä sitten ASPA-säätiö ja Mielenterveyden keskusliitto lähti hakemaan STEAlta projektirahoitusta ryhmävalmennusmenetelmän kehittämiseen nuorille aikuisille, jossa voimavaravalmennus on pohjalla.
Ja meidän toiminta-alue on laajentunut 2020 vuodesta Pohjois-Savon ja Pohjois-Karjalan lisäksi Kainuuseen ja Etelä-Savoon. Et ehkä voi sanoa, että se innoitus on ollut, että nähtiin, että kahden järjestön voimien yhdistäminen on nuorten aikuisten auttamiseksi tosi hyödyllistä. No jos nyt palataan ihan alkuun, kun tässä on nyt vilissyt erilaisia termejä, esimerkiksi tämä hevari osui mulla heti korvaan, että mikä se sellainen on. Eli mitä on voimavaravalmennus? Miten niin kuin voimavaroja voi valmentaa? No voimavaravalmennus on Mielenterveyden keskusliitossa jo 20 vuoden ajan käytössä ollut ryhmätyömenetelmä. Ja me on tässä aloitettiin omat avaimet projektissa 2017 jalostamaan sitten tätä MTKL:n voimavaravalmennusta vastaamaan nuorten aikuisten tarpeisiin. Ja siitä syntyy tämä hevari, henkilökeskeinen voimavaravalmennus, jossa on yhdistetty voimavaravalmennus ja ASPAssa käytössä oleva henkilökeskeinen työote. Ja tämä hevari pohjautuu ratkaisukeskeisyyteen, positiiviseen psykologiaan ja toipumisorientaatioon sekä henkilökeskeiseen työotteeseen, josta erityisesti emotionaalinen tuki on otettu tähän hevariin. Ja hevari on 10 kerran ryhmätyömenetelmä, jonka tarkoituksena on tukea nuoria aikuisia oma identiteetin löytymisessä, sosiaalisten taitojen vahvistumisessa sekä oman näköisen elämän toteutumisessa. Hevarissa työskennellään erilaisten teemojen parissa, joita on esimerkiksi juurikin voimavarat, vahvuudet, unelmat, ajatusvääristymät ja arvot. Ja ryhmissä pohditaan näitä teemoja keskustellen sekä kirjallisten, kehollisten ja luovien harjoitusten avulla. Ja myös hyödynnetään ryhmissä teemoihin virittäviä videoita, joista meidän tuottamat videot löytyy YouTubesta Omat avaimet-kanavalta. Eli kyllä, voimavaroja voi valmentaa. Niitä pystyy sitten itse löytämään jokainen omalta kohdaltaan. Okei. No, kenelle tämmöinen voimavaravalmennus sitten sopii? Eli nuorelle aikuiselle tosiaan, mutta millaiselle nuorelle aikuiselle? Että vähän, että millaisten tyyppien kanssa te teette hommia? No, itse näin kokemusasiantuntijana voisi ajatella, että nämä aiheet on ehkä semmoisia, joita kaikkien olisi hyvä miettiä. Mutta ehkä ensisijaisesti mä voisin ajatella, että semmoiset tyypit, niin kuin minä olin, voisi hyötyä tästä tosi paljon. Et silloin kun hevari alkoi Iisalmessa, niin mä olin just lopettanut koulut kesken, koska ala ei tuntunutkaan enää oikealta. Ja mä olin silloin tosi hukassa itseni kanssa. Mä en oikein tiennyt, että minkälainen tyyppi mä edes oon. Ja nämä ryhmäaiheet pakotti mut miettimään, että kuka mä oon ja mitä mä haluan tulevaisuudelta. Joo, Titta kyllä hyvin kiteytti tuossa sen, mitä ehkä moni muukin hevariryhmään tullut nuori on ehkä kokenut ja sit päätynyt ryhmään. Mutta täytyy sanoa, että hevariryhmä sopii myös sellaiselle nuorelle, jolla ei ole välttämättä erityisiä haasteita tai ei koe olevansa niin sanotusti hukassa. Riittää ehkä, että on uteliaisuus teemoja kohtaan vaikkapa, tai että on joku omaan elämään liittyvä muutostoive. Se voi olla syy hakeutua ryhmään. Ja vaikka, että on halu pohtia vähän omia tunteita ja ajatusmallejaan. Ja semmoinenkin on voinut toimia jollakin semmoisena motivaationa tulla mukaan ryhmään. Okei. Nyt erityisesti olisi mielenkiintoista kuulla lisää kokemusasiantuntijan näkökulmaa. Eli mitä voimavaravalmennuksesta jää käteen valmennettavalle? Sä puhuit ainakin tuosta itsensä löytämisestä, mutta onko jotain muuta tällaista, Titta, mitä sulle jäi käteen? No ehkä ajattelen, että se on antanut työkaluja siihen itsensä tutkiskeluun ja siihen itsensä tutustumiseen. Mä koen, että itse sain semmoisia aha-elämyksiä ja oivalluksia ja semmoisia tosi tärkeitä onnistumisen kokemuksia. Et ryhmä vaikutti tosi positiivisesti minun oman itsetuntoon, mikä silloin oli tosi heikko. Mutta eihän tämä ryhmä mitään semmoisia niin sanottuja ihmeratkaisuja tarjoa,
Että kyllähän se työ on tehtävä jokaisen osallistujan itse. Noiden Titaan mainittamien asioiden lisäksi voisi ehkä sanoa, että parhaimmillaan nuoressa käynnistyy se identiteettityön prosessi, jolloin alkaa sitten tunnistaa niitä omia voimavaroja ja vahvuuksia ja miettiä sitä, että, se, että mitä arvostaa, se selviää siinä. Kun näistä asioista nuoren tietoisuus vahvistuu, niin hän osaa varmaan paremmin tehdä tärkeitä valintoja omassa elämässään. Ja sitoutuu paremmin oman elämänsä jatkopolkuihin, jos ajatellaan esimerkiksi koulu- ja työelämää ja sinne menemistä. Ja sitten me on huomattu se, että kokemus siitä, että on osa yhteiskuntaa, niin vahvistuu hevariryhmän myötä. No, miten näitä menetelmiä sitten käytetään? Tai et voiko näitä vaikka tuota hevarimenetelmää käyttää osana esimerkiksi opetus- tai ohjaustyötä, vaikka ihan oppilaitosympäristössä? No, hevari voi ottaa käyttöön kokonaisuudessaan esimerkiksi valmaopetuksessa. On ajateltu, että se sopisi sinne oikein hyvin tai sisällyttää sitten osaksi jonkunlaista työpajatyöskentelyä oikeastaan minkälaisessa organisaatiossa vaan, missä ryhmätyöskentelyä toteutetaan. Esimerkkinä nyt sitten kouluympäristöjen ulkopuolelta asumispalvelu tai lastensuojelu. Mutta me uskotaan, että sosiaali- ja terveysalan opiskelijat hyötyisivät hevarista työmenetelmäopintojen yhteydessä. Ja me toteutetaankin ensimmäinen hevaripilotti sosionomi-opiskelijoiden työmenetelmä opinnot opintojaksolle toukokuussa Laurea-ammattikorkeakoulun kanssa. Eli opiskelijat saa sitten niin kuin työmenetelmän haltuun siinä niiden opintojen aikana. Toisaalta hevariryhmä toimisi varmaan nuorille toisen asteen opiskelijoille itsensä tutustumisen välineenä. Tässä ehkä jotakin esimerkkejä, mutta että ajattelen, että hyvinkin tuonne koulumaailmaan istuu. Tämä on Otavian podcast-sarja Järkipuinti. Onko jotain konkreettisia vinkkejä, että kuinka voisi ottaa tästä voimavaravalmennuksesta vaikka sitten vaan elementtejä omaa työhön? No, mehän on luotu hevarista ohjaajan opas. Ja siihen on koottu kyllä kaikki ryhmäkerrat kerta kerralta. Et sen pohjaltahan voi ruveta toteuttamaan hevaria kokonaisuudessaan, sitä 10 kerran ryhmää vetämään. Tai sitten sieltä voi poimia haluamiaan teemoja ja harjoituksia. Ja toki meillä on tämän hevarin tueksi sitten luotu teemojen alustukseksi videoita ja tunnekortit. Ja ne löytyy ASPA ja Mielenterveyden keskusliiton verkkosivuilta. Että niitä käyttämällä ainakin pääsee jo aika pitkälle. Ja tälleen kokemusasiantuntijana on aina pakko vähän sen nostaa tätäkin puolta esiin. Että hyödyntäkää niitä nuoria tai mahdollisia kokemusasiantuntijoita. Että se tuo tosi paljon lisää siihen hevaariin. Ainakin mä uskon niin. Titta viittaa tässä varmaankin sitä toivoelementtiä tavallaan, mitä kokemusasiantuntijuus tuo meillä niin kuin ja meidän kokemuksen kautta ryhmätoimintaa. Eli voi kertoa sitä omaa tarinaa ja sillä tavoin, että kertoo sen, että mistä kaikesta on jo selvinnyt ja mikä on niin kuin auttanut eteenpäin. Se on muun muassa yksi hyvin tärkeä elementti, mitä kokemusasiantuntija voi omalla toiminnallaan siellä ryhmässä tuoda. Joo, toi oli tosi hyvä nosto, Titta. Onhan se siis oikea ihminen on ihan eri asia kuin joku vaikkapa tilasto jotenkin konkretisoi sitä. Mainitsitte tuossa kanssa, että tähän sisältyy jotakin teemoja. Olisi mielenkiintoista kuulla, onko ne jotenkin jaettavissa teemoihin nämä osa-alueet? Ja jos on, niin mitkä ne on? Joo, no esimerkiksi voimavarat, vahvuudet, unelmat, ajatusvääristymät, arvot. Tämmöisiä teemoja käsitellään, että aina yhdellä kerralla on yksi teema. Tunteet puuttu tuosta listasta, sitä on kahdellakin kerralla ja ystävyys. Niitä sitten eri tavoin pohditaan siellä ryhmässä. Ja tosiaan ne erilaiset harjoitukset myös tukee sitä
pohdintaa, eli siellä osa harjoituksista on kehollisia, osa toiminnallisia, luovia. Ja niin kuin tässä on koitettu ottaa huomioon se, että me ihmiset ollaan myös hyvin erilaisia oppijoita. Kaikki ei ole niin sanottuja kynä- ja paperi-ihmisiä, niin sen vuoksi otettu myös tämä asia huomioon noiden harjoitteiden laatimisessa ja toteuttamisessa. Ja nehän on meillä myöskin nuoret testanneet moneen kertaan, että on saatu niistä myös se suora palaute testihevaariryhmiin osallistuvilta nuorilta. Ja me on mietitty järjestys myöskin siihen hevarioppaaseen aika tarkkaan, että mennään helpommasta vaikeampaan. Ja siellä on myöskin sitten niitä semmoisia piilotavoitteita, kun me ei tässä hevarivalmennuksessa laadita tavoitteita, tai nuoret eivät laadi tavoitteita muuta kuin niin itse sitten mitä haluavat, mutta se ei ole niin kuin yksi semmoinen kohta meillä ollenkaan ollut. Joo, toi on kyllä hienoa, että voidaan lähestyä siitä näkökulmasta, että ei ole pakko olla just mitään tarkkaa tavoitetta, vaan että on muitakin mahdollisuuksia. Tämä vaikuttaa kyllä tosi monipuoliselta, että varmasti olisi kyllä monelle tutustumisen arvoinen homma. Mutta nyt jos jollekin herää kysymys siitä, että mistä saa lisää tietoa aiheesta, että kuinka voisi vaikka tuoda tämän menetelmän omalle työpaikalle, niin nostitte ainakin tuon oppaan, mutta mistä tuon oppaan saa omiin käsiin ja onko muita keinoja, miten voisi tuoda tästä nyt omaan työhön asiaa? No helpointa on varmaan googlettaa omat avaimet, jolloin nousee sitten Mielenterveyden keskusliiton ja ASPAn sivut. Ja sieltä löytyy hevariopas ja myöskin kaikki harjoitukset ihan erillisinä sitten, jotka on mahdollista tulostaa. Ja siellä on myöskin tietysti meidän yhteystiedot. Ja siellä verkkosivulla on myös kaikki muutkin toiminnassa kehitetyt menetelmät ja oppaat saatavissa. Ja ne on ihan vapaasti kaikkien käytettävissä. No lisäksi omat avaimet on totta kai Facebookissa, Instagramissa ja Twitterissä. Ja hevaria voi alkaa vapaasti käyttää, mutta kuten me todettiin, niin me kyllä koulutetaan ammattilaisia myös valtakunnallisesti tuolta verkkovälitteisesti. Ja meidäthän voi kutsua esittelemään työpaikalle meidän toimintaa ja sitten voidaan miettiä yhdessä yhteistyön paikkoja. Ja täytyy sanoa vielä, että parhaillaan me ollaan kehittämässä 5 kerran ryhmätyömenetelmää, jota voi sitten toteuttaa niin verkossa kuin live-tapaamisissakin, mutta se on vielä niin todella työn alla, että mut siitäkin me tiedotetaan sitten tuolla Facebookissa, Instagramissa ja ehkäpä sielläkin Twitterissä sitten, kun se on siinä pisteessä, että sitä voidaan jakaa käyttöön. No niin, tässähän tuli jo oikein hyvät ohjeet ja tosiaan hienoa, että on vapaasti saatavilla, on hyvän kuuloinen menetelmä, niin toivottavasti jalkautuu mahdollisimman monipuolisesti. Tähän loppuun voisin kysyä teiltä vielä semmoisen vähän henkilökohtaisemman kysymyksen. Eli mikä on teidän oma tärkein voimavara? Mikä on teille se semmoinen, mikä auttaa jaksamaan ja luo sitä toivoa vaikka? Mulle se on kyllä ehdottomasti luovuus. Se on semmoinen asia, mikä ehkä auttaa tietyllä tavalla luovimaan eteenpäin hyvin erilaisissakin tilanteissa. Mutta toisaalta sitten myös kuvataide, esimerkiksi kirjoittaminen on mulle tosi tärkeitä keinoja ilmaista ja selkeyttää minun ajatuksia ja tunteita. Et ilman sitä mä en kyllä pärjäisi. Joo, nyt täytyy sanoa kyllä, että vähän komppaan tuota tittaa. Mulle myöskin kuvataiteet ja erityisesti maalaaminen on tosi tärkeä asia, joka antaa voimia. Se auttaa myöskin niissä omien tunteiden käsittelyssä. Mutta sitten myös täytyy sanoa, että kyllä ne läheiset on myöskin tosi tärkeä voimavara. Ja läheisillä tarkoitan omaa perhettä ja semmoista sanotaanko, että pientä joukkoa hyviä ystäviä perheen lisäksi. No minä sanon klassisesti, että perhe. Sieltä tulee se tuki ja sitten ne ilon aiheet pitkälti, jos ei ajatella työelämää. Joo, toi itsensä ilmaisu ja luovuus on kyllä sellaisia asioita, mitkä jotenkin jää arjessa helposti huomaamatta, että miten paljon siitä voi sitten
oikeasti hyötyäkään. Tässä oli jälleen tämänkertainen järkipuintimme, eli kiitokset kaikille kuulijoille ja erityiset kiitokset vielä vierailusta teille Titta, Anna ja Tuija. Tämä antoi kyllä uutta näkökulmaa ja tuli tosi hyvät vinkit siitä, että miten tätä voisi lähteä tuomaan omalle työpaikalle. Eli moikka mun puolesta ja palataan taas uusien aiheiden kanssa ensi kerralla.